tarjolla, jos joku haluaa. Jos teillä on kysymyksiä, niin kysytään sitten meidän oppaalta, jos me tiedä suuresta. Rautateitse kuljetetaan fosfaattia myöskin sinne Aqabaan satamaan. Tämä Pyhivaltojen rautatiehän ei mennyt Aqabaan saakka, mutta sitten on tehty niin kuin uusi rautatie, joka kuljettaa sitä fosfaattia satamaan. Ja on toiseksi tärkein valtio tässä fosfaattituotannossa. Eli sitähän voidaan käyttää lannoitteena. Ja sitten toiseksi tärkein vientiartikkeli on potaska, ja sitähän saadaan kuolleesta meristä. Potaska ja sitten kolmas on sementti. Ja sitten myöskin Jordanin laaksosta viedään ulkomaille vihanneksia. Ja turismi on tietenkin tärkeä elinkeino. Tälläkin on beduiinin kyliä. Tässä nyt näkyy tuo kuiva joen uoma, mutta kyllä sitä vettä virtaa siinä maan alla. Ja siellä oikealla muutaman 10 kilometrin päässä on paikka, joka on mainittu Raamatussa, Sered. Sered, Seredin laakso. Come on, come on.